Tulihan se ilta tänne taas ja kello tulee 5. Mä tulin tänne Piinous hakee jotain syömistä, kun en mä viitti mitään tehdä eikä mulla paljon olekaan, kun mä en oo käynyt moneen päivään kaupassa. Täällä on joku 6 astetta pakkasta nyt, 5-6 astetta, ja tuli mieleen tässä, kun mä istun tässä nytte, niin mietin mitä mä hakisin. Täällä tää internetti taas toimii hyvin tässä kaupan pihassa, niin jotkut on kysynyt tosta mun sukunimestä, mikä tossa on mun sukunimi Lausanne, niin kuin suomeksi luettuna. Sehän on Sveitsissä kaupunki. Kaikki tietää, että se on Sveitsissä kaupunki, mutta miksi mulla on sveitsiläisen kaupungin sukunimi, niin sitä ei monet varmaan tiedä eikä ole arvannut oikein. Jotkut on arvannut, että se on muutettu jostain Laasasesta tai Laasanen tai jostakin niin kuin enempi kieliseksi, mutta ei se ole. Mä sanon, kerron minkä takia se on, mun nimi on Lausanne. Meidän alkuperäinen nimi, sukunimihän on ruotsalainen. Ja vuonna, olisiko se ollut 66-67 ehkä, niin isä vaihtoi, kun se ei tykännyt ruotsalaisesta nimestä, kun ei se osannut sanaakaan ruotsia, vaikka sitten hänen isä osasi ruotsia, mutta mun isä ei osannut ruotsia, niin se vaihtoi nimensä. Ja se tosiaan katteli karttaa ja se näki ton Lausanne, tuossa, oliko se maapallo tai kartta, että siinä olisi hyvä nimi. Ja sitten se vaihtoi ton nimen tuohon Lausanne ja se rekisteröitiin Suomessa. Sen takia Suomesta ei löydy toista saman nimistä. Se on rekisteröity nimi Suomessa. Me vaihdettiin ruotsalaisesta suomalaiseen nimeen. Mä en tiedä, se näkyy tässä missä kohti se on täällä, mutta Sveitsihän on pieni maa. Se on tommosen järven rannalla tossa. Niin siinä tosiaan niin me vaihdettiin tuo sukunimi ruotsalaisesta alkuperäisestä nimestä tuohon Lausannen nimeen. Ja siitä lähtien se on ollut se. Niin nyt sekin asia selvisi, ei tarvi kysellä, ettei sitä ole mitenkään muutettu mistään suomalaisesta nimestä koitettu muunnella. Että kyllä se on ihan kartalta otettu nimi ja tossa noin. Kuinka monella muulla on kartalta otettu nimi ulkomailta? Siellä pitäisi muuten joskus käydä. Tai mä tiedän, en mä Sveitsiin menisi. Ennemmin menisin Moskovaan. Moskovassa on niitä, siellä on kauniita naisia. Joku sanoi, että Moskovassa on mistään maailman kaupungista, niin Moskovassa on kaikkein eniten kauniita naisia, kun katsoo mihin vaan, mitä näkee yhdellä silmäyksellä kerralla. Mä uskon siihen täysin. No, ei nyt taas mennä siihen. Mut nyt selvisi toi nimiasia, että tosiaan meidän nimi on vaihdettu. Se on vaihdettu ruotsalaisesta alkuperäisestä nimestä tohon. Minä en ole sitä vaihtanut, mutta mä olin ensimmäisellä luokalla, mulla oli ruotsalainen nimi kansakoulussa. Siihen aikaan oli kansakoulu vielä, sanottiin. Nykyään ei kansakoulua enää ole, taida olla, mutta toiselle luokalle, kun mä menin, niin sitten mulla oli jo eri sukunimi. Ja tommonen se tarina on tuon sukunimen kanssa, että alkuperäisin. Nyt kaikki saa sit arvata, että mikä mun oikea ruotsalainen sukunimi on. Koittakaa arvata. Pistäkää arvauksia, mikä on ruotsalainen nimi. Ei, nyt mä keksin, mitä mä haen tuolta. Jos niillä on niitä. Tähän aikaan ne voi olla loppuun myyty. Mä en tiedä. Täytyy mennä katsomaan.